Meillä on ollut täällä noin 180 ihmistä, oli ilmoittautunut, enemmänkin olisi tullut, mutta tähän saliin ei saa enempää ottaa, mutta meillä on ollut netin kautta seuraajia 300. Että se tämä uusi teknologia kyllä auttaa näiden asioiden levittämisessä. Mutta niin kuin Sirpa sanoi alussa, niin nyt me ollaan alussa. Meillä on nyt suositukset ja nyt sitten se seuraava työ on sitten saada näitä eri tahoilla vietyä eteenpäin. Ja minulle tämä porukka, joka on täällä ja jotka on tuolla netin välityksellä seurannut, on kuitenkin avainasemassa. Ja me valtion ravitsemusneuvottelukunnassa katsotaan, mitä me voidaan tehdä. Ja THL varmaan katsoo myöskin, mitä voi tehdä, ja ministeriö myöskin. Ja elintarviketeollisuus on näissä ruoka-asioissa yksi keskeinen tekijä Suomessa. Noin pääsääntöisesti yhteistyö elintarviketeollisuuden kanssa on ollut aika myönteistä, ja luulen, että tältäkin osin päästään eteenpäin. Mut kiitoksia paljon mielenkiinnosta ja hyvää kotimatkaa.